Saijan läpi virtasi aikanaan paljon puita pohjoisen Sallan suurilta savotoilta, ja Saijalla otettiin vastaan muun muassa Suoltijoen, Tenniojoen ja Naruskajoen puut. Saijan läpi virranneita puita tuli myös rajan takaa Venäjältä Kuolajoen kautta. Uittokausi oli paikallisille tuttu ajanjakso, ja jokien ylitys oli uittokauden aikaan eri juttu kuin sen ulkopuolella. Tällä paikalla sijainnut lossi oli toiminnassa 1960-luvun loppuun saakka, kunnes muutaman 100 metrin päähän alajuoksulle valmistui silta. Saijalla myös uiton tukikohta sijaitsi lossin rannassa. Paikalla oli ainakin varastonakin toimiva uiton saunarakennus sekä venevarasto. Lossirannassa uiton veneitä tervattiin ja huollettiin, tehtiin puomea hännänajoon ja lastattiin kokkiveneitä. Kun Kapulalossin piti kuljettaa autoja joen yli, pysäytettiin puiden virtaaminen kielipuomilla. Lossin kuljettaja ja kielipuomia operoiva vonkamies olivat uittokauden aikana hälytysvalmiudessa kellon ympäri, valmiina kuljettamaan paikalle sattuneet autot toiselle puolen Tenniöjokea. Siitä lähtien, kun se lossi laskettiin vesille, niin se oli sitten 24 tuntia päivystys. No kyllähän se oli, mutta se yöllinen liikennehän oli vähäistä siihen aikaan. Että se oli harva kulki yöaikaan ja oikein ilta myöhäänkään ollut paljon. Eikä ollut ihmisillä niin hoppu niin kuin nykyaikana. Paljonhan niitä oli jo siltoja, pieniä siltoja, mitkä tuluva vei. Ennen kuin siinä alettiin tekemään betonipilarit ja muuta. Että pienemmän joen ylihän päästiin sillä lailla, että tehtiin rantapenkat vain. Ja sitten sillä kansi. Ja lossitahan on ollut semmoinen luonnostaan vähän syvempi kohta joessa, mikä ylettyy niin kuin rantaan asti. Kun ei sitä voitu tehdä niin pitkiä ajosiltoja, että ne olisi yltänyt niin kuin lossille asti. Ja toinen oli se, että ei siinä saanut olla kauhean voimakas virta. Muistan, kun se kielipuumi vedettiin siihen niin eteen ja sitten pääsi niin lossi vapaasti menemään. Se oli silloin Kapulalossi aikaa, että sehän oli muutamana loppuvuonna oli sitten moottoriavusteinen. Siinä oli kyljessä iso, olikaan se Evinrude vai Jonsson, semmoinen iso moottori. 63, kun se oli se Savukosken maatalousnäyttely ja se oli niin ensimmäisiä minun lähimatkailualueita. Se oli iso tapahtuma alueellisesti ja meilläkin koko perhe, isä ja äiti lähti ja sitten lähtiköhän sitä minun 2 veljiäkin. Ja tästä mentiin ensin veneellä joen yli tuonne kylän puolelle ja siitä mentiin sitten tuonne kylän pintaan ja siitä lähti osulikke Sallan linjuri kohti maatalousnäyttelyä. Ja no arvatenkin, kun lossiin sopi korkeintaan 4 autoa tai sitten 1 bussi ja porukkaa tuli hirviästi, niin sehän ruuhkautui tuo lossiliikenne ja jonot oli tuonne Lemmenkujalle asti, ylikin Lemmenkujan asti, eli se oli semmoinen varmaan 700-800 metriä jonot silloin parhaillaan, mitä minä olin siinä. Ja no sehän pikkuhiljaa nytkähteli se jono aina ja sehän jännitti, kun oli isä ja äitin kanssa siinä ja veljen kanssa, että ensimmäinen lähialuematka ja kun päästiin sitten lossille, niin sehän bussi pantiin yksistään menemään ja no siitä päästiin sitten yli ja se oli ihan jees, vaikka se syvän kävi kovalla sykkeellä tietenkin, kun jännitti. Ja muistan maatalousnäyttelyn, siellä oli porukkaa, hirviästi oli porukkaa, niin kuin pienestä lapsesta nähden. Uitto vaikutti Itäkaaressa laajasti ja näkyvästi paikallisten keskuudessa. Uitto tarjosi paljon työtä, jopa kokonaisille perheille. No jos minä miettisin tässä niin esimerkiksi ympärillä olevia taloja, niin joka ikisestä talosta. Ei nyt ihan joka vuosi oltu uitossa, mutta parhaimpina vuosina oli monta veljestä. No, tämä oli uiton toiminnan kannalta sikäli tärkeä paikka, että tässä oli vastuu ja sitä varten tehtiin aina vastuu, että tuolta ylhäältä, kun ei ollut jokia laitettu, niin sillä aikaa kun joki laitettiin, niin sitten vasta vedettiin tämä vastuu kiinni ja sitten sai sieltä ruveta laskemaan. Ja vastuuhan oli semmoinen, se oli koltsattu 2 isoa puomia yhteen ja sitten taaskaan. Ja nämä 4 sitten pantiin rinnakkain tässä yli joen. Ne oli tuossa, nalavisäylö oli tuossa toisella puolella ja ne sieltä sitten otettiin tuolta päästä kiinni ja sitten ruvettiin sinkkivaijerilla tuossa oli se ratatolpat tuossa. Ja siinä oli se iso tolppu, jota sanottiin vorokiksi.
Siihen vorokkiin oli isolla kairilla väännetty reijät, että aina tuli 2-3 miestä sai siinä vääntää, niin aina tuli uusi reikä ja sillä lailla se kelasi sieltä sitten. Tuo oli sitä varten, siihen sitten käärittiin se vaijeri. Ei se ollut yksin sen vaijerin varassa, niin siihen pantiin ne isot samperin aikuiset kauheat lenkit ja niissä oli sitten semmoiset lukot, että ne oli helppo aukassa. Kun pikkusen kitkautti, niin ne sai sitten kun aukasti vastuu. Tässähän oli sitten vastuuvahti. Kun oli jo puuta tullut, niin sitten tuli vastuuvahti. Ei kukaan käy sabotoimassa. Uitto tuli joka kevät sinne meidän jokeen ja kun joella kulki, niin siinä huilasi alkukesästä puita ja oli puomit ja kaikki olemassa, että se oli. Ja sittenhän se oli aina jännä seurata niitä uitomiehiä, kun ne tuli sinne laittamaan ensin mitä ohjeita ja sitten kun ajoivat häntää, siinä se yleensä meni juhannuksen aikoina meidän kotikylän ohitte, että se alkukesä oli sitä uittoaikaa siinä. 16 tuntia päivässä, mutta milloin siinä sitten nukutahan se 6 tuntiahan siinä jääpiä. Työjohtaja määräsi minut tietenkin nuorimman pojan, niin sehän määrättiin aina kipinämikoksi. Ja mä sitten siinä, eihän se nuori mies pysty tietenkään ihan hirveän hyvin nukkumaan, niin jätkät tai uutomiehet nukkui ja minun piti pitää tulta, mutta minä olin nukahtanut siihen kaminan eteen melkein ensimmäisenä tietenkin. Ja sitten ne herättelee, että missä kipinä, onko se kuollut vai missä se on. Ja koitin pysyä herreillä, mutta aina nukahin ja teltta kylmeni. Ja vanhempi mies, Tapio Oskari sieltä Sallasta, niin se sanoi sille meidän kympille ikäläisen Otulle, että no ota sinä tuo poika tuonne joelle, niin kyllä minä olen kipinässä. Ja sillä lailla mä pääsin sitten sinne niin kuin joelle niin kuin työmieheksi ja siitä se sitten lähti. Tämä ohoje on suurin piirtein tästä tuolta lähtee, tästä on semmoinen kilometrin verran tätä ohjetta ja se menee tästä saaren tältä puolelta tämä ohoje ja sitten tuonne päättyy tuonne mutkan perään ja tästä se sitten minun uittuni alkoi. No se tarkoitti sitä, että sitä piti huolen, ettei se mene tuon saaren päälle. Siinä piti käydä kankiamassa se joka kerta kun vesi putosi, niin sitä mukaan, että se oli loppujen lopuksi tuossa veessä. Toiseksi nuorin poikakin mulla muutaman kevään sitten tässä vielä kaverinakin. Sen aikaa kun sehän muuten oli opintopaperittansa mukana uitossa ja siellä lueskeli joutoajat sitten lääkäriksi. Ja sitten kerran kävi niin, että se meidän tavaravene, reppuvene, niin se oli lipsahtanut nurin siellä virrassa ja kastui ne kirjat. Niin minä levitin ne siihen törmälle ja sitten aina kun aurinko paistoi, niin mä aina käänsin sivua ja samalla luin siinä yhtä kirjaa. Ei siinä kaukanahan sitä romantiikkaa oli, mutta kyllä se jotenkin oli semmoista kuitenkin mielenkiintoista hommaa. Että tehdään töitä ja majoitutaan jossakin jokitörmässä ja joku laittaa sinne ruoan säännöllisesti ja saat syödä. Ihmisen ilmoille kerran viikossa yksi vapaa päivä. Olihan se meille nuorille miehille uutta, kun emme ole tottuneet, mutta siinä se itse kuki sitten oppi ja laittoi keksin varten. Ja siitä se työ alkoi sitten keksin varressa. Kaksi vanhaa tukkijätkää istuu tummetessa illan. Uitto hiljaa on ja tuntuu tuoksu herkkä niittuvillan. Toinen polttaa piippunysää, jolla ikää paljon lienee. Toinen puree mälliänsä, muistot nuoruuteen vienee. Muistatko kosket ne hurjimmat ennen? Laskettiin
tehtiin pölköllä vaan. Toinen on hiljaa niin kauan ja vastaa, nyt ei.